da costumare muccale. Costumare soccale. Dai. Fitto! No niin. Tervetuloa. Täällä on paljon kummituksia, te varokatte, että kun se housu. Joo, mä sanon kaikille uupu. Uupu. Te kummitukset sanoo uupu. Mä oon nähnyt tästäkin videoita, niin mun mielestä tässä on muutama bullshit-mappi. Oh, tässä, tää näyttää Hole-Ione mestalta. No ei, mies aina näyttää. Mies se näyttää. Ja vittu, 3 palkkia taitaa olla se juttu taas. Mitä? Onks toi tämmönen joku, mistä pomppii niinku noin helposti vai? No nyt ei kyllä lähtenyt niinku ihan niinku Strömsössä. No nyt ei kyllä lähtenyt, saatana. Vittone. Joo. Siis mä ländäsin tohon. Mä menen aina ekaa katoon vittu. No miks meet? Miks sä vittu vinaat? No koska mä katson tää mappia, kun sä näytit mulle, näitä mappeja voi kattoo. Vittu saatana. Rapaselle, mitä? Onks niitä voinut kattoakin? Mä enkä kohan sun ite kertoo mulle. Oh fuck. Oh. Miks sä vielä leijuu tuolle? Mene! Vittu! Helppo. Pistä vaan emoji. Pistä vaan emoji! Mikke? Jos Jonis meinaa voittaa, niin se ei saa voittaa. Oliks se oikea suunta? Olen. Ei oo. Vittu. Vittu Raafe. Sieltä vaan tulee yhtäkkiä niinku. Mä silleen surprise, bitch. Moi Mikke. Sille sangon taaks. Jep. Boom! Eiste. No, kiva, että Jooniksilla on sentään hauskaa, kun se on joko, että Jooniks on erittäin cunt, tai sitten se vittu meinaa niinku... Ei, mulla oli äsken hauskaa vittu, kun se oli noin tasainen. Ai sun maha. Vittu, tuli mun sydämessä, missä on koreatiks paikka. Tässä on pöytä. Pitääks tää pöytää pitkin mennä? Missä on pöytä? No vittu tossa edessä! Ah, mä... joo. Oi. Igle, sain kahdella. Ai sä dessu? Miten vitussa sä? Ammuit sä täysiä? Vissi, en mä ihan täysiä ampunut mun mielestä. Oh, tää on niin anaalista niin sanotusti tämä vitun kenttä. Jooniks, ehkä sen takia Jooniks tykkää siitä. Mihin mä osun? Niin, tää on se, nää seinät on... Aa, näissä on näkymättömiä kulmia kai. Tässä on näkymätön kulma ainakin. Jep. Oli. Lakemak... Lakemak... Lake... Vittu! Opeta täällä välillä tästä. Niin. Oikeesti tää niinku... Ei vois mennä yhtään huonommin. Miten joo? Mulla on 23! Jooniksilla on 9! Ei vittu. Onks se tästä vaan sitten täysin vai? Takayli. Joo ei. Ku takayli. Kato tuo 3 jolla, niin helpottaa varmaan vähän. Noo. Ja pitäis tonne pitäis... Takayli. Sun pitää tää housepipe. Housepipe. Joo, kyllä mä näen. Ootsä skeitannu ennen? MB tulee... Tony Hawk! Vittu, mä sun pöytään. MB tulee vittu Tony Hawk. Oh. Ja onneks mä oottu simpanssiks. Monkey. Monkey. Näytääks sä mallia, kun mä näytäks mä? Mä näytän sitä mallia. Oh. Palliassa. Joo. Come on, Tiina. Ei näytä munaa! Come on, Tiina, näytä munaa. Tässä ei kyllä mitään hole ilmaa. Oho, se meinas lyöä mut toi kärry tosta, kun mä oon just menossa tänne. Älä vittu sano. Oh no, se kärry taitaa viiä, mut nyt se on menoa. Amokki! Mitä vittua tässä tapahtuu? Missä te ootte? Jossain perseessä. Jossa. Mikä se reikä on, mikä meidän pitää hittaa? Jooniks, et sä seurannu biologian tunnilla. Onks mä ainoa, joka hiffas heti, et minne pitää mennä?
Mä en nyt kerroin teille, missä... Mä just kerroin teille molemmat. Mä tiesin kyllä ilmankin. Mä kerroin teille, mihin pitää mennä. Jooniks on sille, missä vittu on se reikä? Ei mulla kerrottu tätä. Driftava ostoskärre, eikö mikä vittu toi on joku tarjoulukärsi. Niin se vaan tulee deja vu, aiempi nyt. Mitä vittua? Se on sun mikkiä, mutta mikki ei lentäny. Niin on se. Meni kahdeksan. Nice. Kahdeksan näistä. Comebacki. Comeback. Ja mä voitin yhden reijän. Voi kattokaa, Kasperi on siinä. Jätkänä. Mitä toi haamu sit tulee tekemään meille? Mitä se tekee meille? Raiskaa sut. What do you mean? No se on. Moro tyypit. Moi Roope. Ehkä mä vaan teen näin. Mitä se haamu tekee? En mä tiedä. Mä tein, se ei osunut mummen mäkki pois alta. Kasperi, jos sä asut mun, mä rikkoon sut. Vittu! Olipa. Bo, comebacki. Voisin vakannu sit Roofea. Mennyt ite. Ei vittu, nyt mäkin on mennyt baari yli. Oi ei. Mikäs tää? Mitäs tästä? Okei, sit pitää... Ei siinä Jacksepti kai. Niin mä just mietin ihan samaa Jacksepticä silmä. Aa, se pitää... Mistä mun kamera ei halua mennä alaspäin? Mistä? Mun kamera lagaa. Oi, hei sä voisit vetää melkein, jos sä vet melkein täysin, sä pystyt ehkä onnistuu. Kolmeen puu. Tosta noin. No, no meni ihan. Mä pääsin tänne yhteen kohtaan, ne I'll take it. Perkelee. Hype time, meikä on täällä. Next levelia parhaat päällä. Tuuli viirinä mennään tänään. Oi vittu. Onne vittu vintti. Mihin mä osuin? Haave Maria. No niin, Jooniks. Jooniks on... oli ihan paska. Toi äsken oli ihan paska ja tääkin on ihan paska. Ai mappi. Eikö siis tää leveli niinku... No, tää ei mitenkään... mappi on kyllä ihan hyvä niinku. No väärästö, kun ei oo semmosia selviä hole in one spotteja, kato niin. No niin, nyt kellariin. Suora alas. Tää on kyllä täpöä vaan. Onko täpöä vaan? Näytä. Minä? Oho, melkein, melkein. Okei. Okay. Haiya! Oi. Jorma, huu! Kakkonen! Mitäs mä kimmatan tästä itten? Oho, mä oon menossa väärälle reijälle. Eikö, onks tää oikee vai väärä reikä? En mä tii, kysy. Tää oli oikee reikä. Muistakaa aina kyssi. Onks tää oikee reikä? Toi on minun käsi! Noniin. Just. Siinä on näköjään Hege tossa chillaamassa. Mä vahinkos lensin kans tänne, mut mä en päässy ihan tänne asti. Sanokaa terkkuja Hegeelle. Oikealta paikalta. Mä otan mikin kii. Mä otan teet kaikki kii! Tässä pitää vittu kunnon loikka, ja jos sä oot taitava osu tohon keskimmäiseen, niin sä... Meinnä sitä just ohittaa sen keskimmäiseen. Mene! No mä osuin sen keskimmäiseen, mutta... Hede! Mä osaan pitänyt heti niinku... Mulla oli se gut feeling, että täysiä on se juttu, mutta niinku... Jotenkin mä en luota. Miks sä et luota sun gut feelingi? En mä tii. Se on kuulemma tieteellisesti todettu, että kannattaa aina luottaa gut feelingiin. No joo. Kato, Hege ja sen poika tuolla nurkassa makaa. Wow. Mä tiedän miten tää menee. That's a hyvä. Crazy goat. Mäkin tiedän vaan. Täpöllä. Nope, mä onnistuin. Mitä mä muistan nää? Siitä on niin paljon kauan, että mä oon kattonut jotain semmosia. Mitä? Mä menin tänne kirjahylle. Nice. Sinne sä kuulutkin. Se on se täysillä vittu. Nope. Se oli 3,5 tuohon kirja. Pääsikö se mikä tossa? Mä vetän se kirja. Mä vaan menin suoraan jollain kolmella. Mä menin jonnekin toisella. Vittu, ei oo hyppyä, niin en mä pääse suoraan, voi kato, 3,5 kiljaa, niin olis... Vittu, en mä mitään kirjaa, no vittu vaan. Vittu pääsee... Kuinka moni saa kesällä nytten niin jonkun kirjan sille, että joo, lukekaa tää kirja. Ja kerrot, tehkää raportti syksyllä. Veikkaa, ettei ainakaan yksikään yhdysiluokkalainen. Se on vitu. Mä päästiin niinku nyt niinku pois peruskoulusta. Vittu nyt lukee. Ei toi. Pääsikö tosta vaan menee suoraan? Toi vauva. Pää näyttää erittäin. Täpö. Onko? Mä
Petäpö. Ei se oo, toi oli lussu vittu. Vittu, ai saa, sinä oot lussu. Voi vittu, mä kusin. Ah oh, fuck, I can't believe it on this. No niin, nyt oli vähän parempi. Tolleen mun ois pitänyt vettä. Siis tämpä oli se juttu. On kato se näkymätöntä kulmaa. Mistä vittu näkymättä, mistä kulmista? Mä en osunut kertoa. Voi vittu! Mä putti joliks. Vitsi, kun koska olis vielä tönässä, jos toisi. Mä oisin yrittänyt, mutta en ehti. Noniin, Mikki, ota se kiinni. Mä voin auttaa. Ei, Roope, tää ei vittu. Noniin, kolme palkkia on se juttu. Mä kaks kertaa, että vetää tää pöönä oli se juttu. No, onko? En mä jaksa nyt enää vitti. Mulla ei luottoa. No, mä ammun tää pöölle, jos sä meet siitä sitten. No, sä... ammut tää pöölle, niin mäkin ammun tää pöölle. Vittu. Vittu, mä lennän kirjahyllyyn. Ei, kun oli pakko vittuilla, kun se vittuilit mulle. Vittuilit sä ristin. Ääni. Ehkä se on vielä täällä alussa. Jep. Mitä sä just sanoit joodeksi, että kirjan kautta? Vittu, mä näen sitä kirjaa. Se on tossu edessä. Ei, ei oo illuusi. Mitä? Stunt montake. Joo, en ainakaan lennä yli. Oo. Oh. Oo. Oh. Vittu sä lakaat. Wow. Squirrel. Pitää tätä jooniksi ikin. No niin. Kolme palkki. Nope, täysiä, täysiä. Se on täysiä. Vittu runkari. Mä löin jooniksi vittu. Vittu Roope saa homo. Vittu, se tulee sydämestä. Moi Jooniks! Moi. Mitä te teette? Ei mitään. Mitä vittu? Mitä sä muukaa teet? Tätä ruusu, siis... Mä vittu oikeesti kohta lähe. Tää on vaan peli. Tuo on peliin. Vittu, sä oot häviimät niin paljon, että vittu sä teet tän tahallas vaan. Oh, vittu se pääs. Vittu sä oot kyllä yks. Hei Mikki, sä johat! Ei vittu, tää on hanskaa! Oi Jesus, mikä toi pää on? Kenen aivot? Mä en ainakaan omista niitä, niin... Totta... Äkätekö? Sä täytyy olla täysiä pojat. Sä täytyy olla täysiä. Oliks se täysi? Ei. Se on melkein täysi, pojat. Se on melkein täysi. Mih vittuun? No sinne nainen. No joo, melkein täysi, mihinkä päästään ainakin eteenpäin. Joo, mä tiiän, mihin mä vedin äsken ihan. Mä oon tota... tää on paskapeli. No. Mä saat tiiä kirjahyllyltä sitä vaan jossain. No, mä... Et se on vittu tosis, mä en pääse pois tästä! Restarttaa! En mä voi! Oh, sä ammuit nytte. Niin. Respawnat sä siihen vai? Joo! Eiks mä... Laita restartti johonkin nappiin. Ei se vittu Vittu! Oh, vittu mä oisin päässyt, jos tää sohva ois semmonen, että sen läpi vois mennä. Niinku yleensä sohvat. No kun se vaan pallo vaan meni sen sohvan läpi. Ei se vittu tee mitään. Mä en vittu pääse pois tästä. Mä saat siellä. Mäkin läntäsin sinne, mutta se riippu. Lihvasko jo? Ei vittu hauskaa. Mä oon ihan hyvä, että sä olet ihan vittu. Vittu, sä oot sellainen runkkari, joka vittu... En mäkään oo päässy vielä. Mä en varmaan Jooniks ehe itekään, kun tää on... No joo, mutta kun sä oot ollut niin paska tässä, niin ei sillä vittu mitään väliä, kun et sä tuu voittaa enää. Ei voittaminen ole tärkeä, vaan hauskan pitu. Joo, turpa kiinni. No Jooniks se paikka, kyllä vähän kusin. Vähän fuck. Ei mä taas ole helvettänyt päällä. Jooniks, oot sä kuullut semmoista itosta kuin karma? Mitä vitun karmaa tässä on? Sä haukot niitä... Kerro! Sä haukot niitä yhtiä kenkiä ryhävaloiksi, niin... Tota... Voi vittu, yhyy! Hei Mikki, sä johat.
Joo vaan. Vittu kivaa! Oh! No, that ain't it, chief. Tuo kirja nous. Nouski, se laskee nousee. Se on haamu! Ootteko te huomaa, että tässä mapissa saattaa olla jotain kummituksellista? Aa, mä tiiän. Mitä sä tiiät? Oh. Täällä sä oot ihan vitumainen runkkari. Mitä vittua, en tiedäkään! Oh, mä tiiän. Oh, mäkin tiiän. When in doubt, hit books. No vittu, nyt meni liian kovaa. Aa, nyt, sit, nyt pitää liian, ihan täysin vaan tota hämähäkki-juttua ylös vaan. Vittu, kuinka pitkään reikä tää on? Minne tästä pitää mennä? Ei vittu, miten sä pääsit mukaan? Ammuin täysiä. Oh, oh, oh. No, mitä vittua, mä en voi ampua täysiä. No, tää on ihan paskapeli. Meillä on vielä kaksi reikää tän jälkeen. Mitä reittiä te tuutte oikein? Mä tulen tätä hämähäkkimestoa. Siis onneksi siitä... just sinne. Ja sitten mä menin siitä sitä hämää, siitä täysin ajoin yksi ylös. Mä oikasin joku puolet mapista verrattuna teihin, kun mä menin sen kirjan kautta. Mä niinku ekan lyönnillä oli... Nice! Niin, mä menin ekan lyönnillä tuohon hämähäkkimestalle jo. Vittu! Onneksi olkoon. Oh. Kiitos. Satanen paukkuu kohta, hei. Okei, tää on easy. Täysin vappuun. Okei, ei ollut. Onko? Pomppaa siihen. Vittuu. Okei, nyt lähtee semmonen trickshot, mikä kato. Minästä pitää mennä missä reikä. Sä vaan ammut täysin tonne ja boom. I did it. Ja sitten tästä geometriastyle. Oh. Se oli aika sick. Tätä geometriastyle. Geometria dash. Kato, mä lennän taas niin läpi seineen. No niin, nyt jos Mikki kusis, jos on vetää Holy One, ja Mikki kusee tän, niin... Joo, tumppa kiinni! Tästä tasoissa. Täpöl vaan, täpöl vaan. Täpöl vaan, mä menen tänne toiseen suuntaan. Mä vittu lensin kaiteen yli. Oh, tossa on jotain haamuvauvoja hakkaamassa meitä kohta. Täpöl vaan tosta. Täpöl vaan. Moro tyypit, oh fuck. Pääskö Joonneksi ykkösellä? Ykkösellä, joo vittu ykkösellä. Eikö tää jutun läpi? Mikä vitun demoni tossa on? Mäu. Hello. Jee. Helppo. Laita vaan emoji. Laita vaan emoji. Siis vittu, mä en edes oo vihanen vittu Mikelle, kun mä oon vittu tälle yhdelle vittu madolle. Saatana vihanen. Siis sä vaan tulit jotenkin mun shottien eteen siinä. Joo, tuli jotenkin vittu vaan. Joo. Aika noobi movie kyllä. Ah, okei. Noobi movie. Valitatko sä Mikki? Silleen niinku, että olisit muuten voittanut Jooniksi.